Aurejärvellä melomassa. Tää on tämmönen melko iso järvi, keskikokoinen. Semmonen noin 14 kilometriä pitkä ja leveämmältä kohdaltaan taitaa olla noin 4 kilometriä. Edessä näkyy Riihisaari ja nyt ollaan melomassa kohti Selkäsaaria. Tää tuulee jonkun verran ja kyllä tää tuuli jonkun verran ottaa tähän backraftiin. Ja sadekuuroja tulee myös vähän väliä. Joo, kyllä täällä melkoinen tuuli käy. Rupeaa olla pikkasen liikaa backraftilla tää aallokko. Täällä piti tuulla noin 4 metriä sekunnissa. Se voi olla, että se on aika lähelle sitä. Siinä rupeaa olla siinä raja, ettei ole enää niin mielekästä sitä backraftilla meloa. Nyt tuli vähän tämmöiseen suojaisempaa kohtaa tässä Riihisaaren edustalla. Ja tässä on tämmönen joku pieni karikko tossa tai tommonen ja pieni saari tai pieni luoto. Tuonne päin pitäisi mennä kohti Selkäsaaria. Siinä näkyy vähän Selkäsaari. Tuossa edessä on iso Selkäsaari, mennään niiden välistä. Näkyy tämmöstä hienoa hiekkarantaa. Osa tämän Aurejärven rannoista ja saarista kuuluu Natura 2000 luonnonsuojelualueeseen. Ja tää iso Selkäsaari, missä me nyt ollaan, ja sitten myös tuo viereinen Vähä-Selkäsaari kuuluu tähän luonnonsuojelualueeseen. Otetaan hieman kahvia ja syödään leivät ja pullaa. Ja nuo laineet tuossa koko ajan lyö pikkasen, vaikka tuntuu, että toi sää taas vähän tyyntyi. Aurinko paistaa tuolta pilvialomasta ja sadekuurot taukossa ainakin hetkeksi. Tää Iso Selkäsaari on hyvin erämainen saari. Tänne rantautuu, niin kannattaa olla varovainen kävellessään. Sillä täällä on kasvillisuuden peitossa tämmöisiä syviä kallio-onkaloita.
Täällä ei mitään hirveän selkeää polkua menee. Ei tämäkään saari aivan koskematon ole. Jokuhan tänne tämmöisenkin kanisterin on tuonut. Ruskan värejäkin näkyy. Nyt on lokakuun 12. päivä. Ja ruska rupeaa täällä vähän eteläisemmässäkin Suomessa olemaan parhaimmillaan. Piti laittaa villapaita päälle, koska tuossa matkan aikana tuuli ja sato sen verran, että takki kastui. Rupesi tulee vähän vilu siinä, niin eikä tässä enää tosiaan mikään kesä ole, kun ollaan jo lokakuussa. Täällä on joku noin 10 astetta tai hieman alle. Joku 8-9 astetta lämmintä.